Tervepä terve. Nyt on mulla pesijalihomma. On tosiaan pesijalihomma tämä. Tässä on enemmän tämä suunnittelu pääosassa kuin tämä itse työn suorittaminen. Että miten mä rupean tämän tekemään. Tätä minä jo illalla valmistelin. Että arvo on mitä minä tiedän. Ennen kuin näet. Kannattaa kahtoa loppuun asti tämä video. On se niin. Ammattitaito on vaativa ja suunnittelu etukäteen pitää olla tehty ennen kuin tämä onnistuu. Tuossa menee muantie, aato näkyy mennä, kuka liekö ollut Juvilla. Juvillakin näkyy kyttevä, että mitä minä tiedän. On ennen aato mennä. Tuo ei ollut Juvilla, kun oliko hiekka-aatto. Varsinkin tuo talon teko kiinnosti Juvilla. Itse ei osaa oikein tehdä isoja rakennuksia. Minäpä nyt rupean tätä kertomaan, mitä minä tien nyt seuraavaksi. Tuossa se on se koe, mitä minä tien tuossa. Tuolla se taittaa kohta näkyy. Annapas lähemmäksi. On se niin iso juttu tuo, että mitenhän minä saan. Tuossa se on. Aika iso. Minäpä näet. Minun pitäisi tämä puu tuota kaatamaan tässä. Tuo on iso puu. Mulla on tämmönen suunnitelma. Minä jo illalla tämän laitoin tähän tämmösen kuormaliin. Näkyykö se? Ja minä tästä sen sitten veän, että se ei mä tuon rakennuksen päälle. Tuossa on minun talo ihan tuossa vieressä. Minäpä näytän vähän. Tuossa näkyy räästästä. Eli tuossa on tuo haapa, mikä minun pitää kaattaa. Siinäpä se on niin, että se ei mä tuon talon katolle. Ensin minun pitää siirtää tuo aaton poikkeen tuosta. Että se ei kuovu tuon aaton päälle. Jos minäpä siirrän sen ensimmäiseksi. Nyt on aato siirretty. Alkuun se noin lähellä tuota talloa, niin siinä se onnitti se ekoavu talon katon päälle. Vaan esinnä minun pitää tuon motorsahan ketju viilata hyvästi, että pystyy tuo terä tuohon puuun. Tuohon on aika paksu tämä haapa, mikä pitää kaataa. Tää on tämmönen melkein 40 senttinen. Tuossa on se kuorman liina. Että minä sillä vetäisen sen traktorilla, että en mä oikeaan suuntaan lähtee kaatumaan. Viilatahan tätä sahaa, että menis hyvästi tuohon puuhun. Minä en kyllä osaa hyvästi viilata. Maasta mielestä. Minä en saa milloinkaan sitä niin terävässä kuin se oli uutena. Mistäpä johtuu? Saan minä sitä jonkun verran teräväksi. On minulla oikeanlainen viilatkin. Monenkohan mihin tässä piti olla, niin minä sen tarkistin. Semmonen viila on. Purupiikin jähän sitä pitää lyhentää. Matalta. Yhdessä matalsin rälläkällä purupiikkiä. Lähti vähän liian reilusti, niin ei oikein jäätteen puhu ollut hyvä sahalla. Rupes hakkoon.
tuolla ketjulla on hyvä kyllä sahata, kun menee suoraan. Vanha ketju, niin ei tahdo mennä suoraan ennen puuhun. On mulla tuolla uusi ketju varalla, jos en saa tuota puuta kuorumaan tällä. Uuden ketju. Sattuu vaikka vierelle päin lähtemään. Jokohan tuu yksi kierros määrä. Tää vai viidata toinen puhel. Tässä on hyvä viidata tässä ruuvipenkissä. Pysyy paikalla. Nyt taitaa olla yksi kierros tehty. Vaihdetaan toisin päin. On näin hyvä tässä viidata. Tämmösen kapulan laitan tuohon alle. Ja sitten ruuvipenkki kiinni. Nyt se ei sitä heilu. Näinpä on minun hankalampi viidata. Tää taitaa tuu onnistua samalla lailla. Se vaan tuntuu. Laitetaan tuota purupiikkiäkin vähän matalammaksi. Tuossa ei oo yhtä ennen. Ei tätä taida paljon kannattaa. Mikäs se nää? Onko mulla niin tylsä viila? Tuohan tuu paremmin mennä. Noinpä ei ota. Nyt se siellä sahaa jo ottaa, että milloin kun mä rupean sillä sahoamaan. Kylmä pettyy tuohon haavan lehti, että mä en oo sahoa erottu tuosta. Mutta tuossa on varmaan tärkeintä se kaatokolon tekeminen, että minä tiedän sen oikeaan suuntaan. Ettei se lähde tuonne talonpeille kaatumaan. Tässä on vähän ahtaat paikat. Katsotaan, miten se tuo valmetti on siellä odottamassa. Tällä lailla viritin tämän valmetin tähän ja tuohon panin eilen kuormalavaita sen. Täältä oli hyvä laittaa tuo kuormaliina kiinni. Siinä se on vetämässä. Kyllä se varmaan pitää minulta tätä vetosuuntoa vähän muuttua. Se ottaa noihin puihin kiinni, se saattaa lähteä katkin ja tuo pitopuu tuolta kannossa, niin se menee talon päälle. Se on vähän liian jyrkäsi mulla tämä nyt tämä vetokulma. Minun pitää kääntää tuota vetokulmua enempi tänne, että se lähtee suunnilleen tähän suuntaan. Tähän suuntaan se kun lähtee, niin silloin se ei tarraa noihin oksiin kiinni. Niin pitää siirtää tuota valmettia. Niin se lähtee silloin tänne päin ja on suora veto. Eli se kaatokolo pitää tehdä, että se tähän suuntaan lähtee kaatumaan. Nyt mulla on tuo vetolina vähän väärässä kulumassa. Se pitää muuttua ensimmäisenä. Nyt tämä on paremmin tämä vetokulma, vetosuunta. Luulisi. No tuossa on tuon talon kulma, niin se lähtee menemään ohi tuosta verannosta. Kyllä minä olen sitä mieltä, että tästä kulmasta se pitää vettä. Niin tuolla ei ole oksia tuolla yllällä ennen mihinkään jarruttamassa noihin muihin puihin. Äsken se oli, nuo oksat olisi ottanut kiinni, se ei olisi lähtenä kaatumaan tuonne mitenkään mäenäsi. Tähän suuntaan pitää tulla kaatokolo odotat tekemään ja vielä tutkia.
että eikään vahinko. Sattuu minun torppa, vaikka tämän ajan torppa sattuu särkymään kattoon. Joudun katon korjuus. Koitetaan lähteä, kun saha kääntyy. Luulis lähtöä. Ei mä tuu terää oikein hyväsi on, niin paksu puu pitää vaihtoa uusi ketju tähän ensin, ennen kuin ruppelin. Se on kunnolla poikki se. Mulla oli varalta oli uusi ketju tuolla, niin vaihdatahan se, niin on hyvä sahata. Se ei jää keskeltä kiinni. Tämäkin se pitää panna oikein päähän. Monenlaisia juttuja. Annas tuota jo valmis. Se on varmaan lyhyempi tuo uusi. Kun monenko pään pitää niin pyörittää. Oikeaan päin minä olin pyörittämässä. Vaihdetaan tuo toisin päin. Nyt kirinpähän jo tuossa lähemmäksi tuon. Lähtin kirjan liikko.
Kyllähän se uupilla ketjulla on hyvä sahata, kun se menee suoraan. Kyllähän ne osaa ammattimiehet vanhan niin ketjun panna suoraan menemään. Nää en oikein taja osata. Nyt kivisette. Eikö tuli oikein päin männi? Nyt tehdään uusi yritys. Koitetaan nyt, mitenkä kääpi. Tähän liittyy kaatokolon suunta onnistunut. Se pitää vielä tarkistua. Kyllä se varmaan oikeaan suuntaan on. Pitäisiköhän olla isompi tuo. Pitää tutkia vielä tätä suuntaa. Kyllä se nyt näytäisi tähänkin köytteen nähen tai tähän liinaan nähen, vetoliinaan nähen olovan suunnilleen tänne päin. Näin kun rupeaa sitä sahomaan, niin se pitää sitten lähteä vetämään, kun se vielä hyväsi on pitopuussa kiinni. Että se kaatuu hallittavasti. Eihän tuo kovasti pahasti tuulekaan nyt. Ruvetaanhan vielä lisää sahomaan. Ja minun pitäisi nyt vähän ylempää sahata tuota, mitä tuu kaatokolo. Se tuo pienempi puu jo irtos tuosta, se ei ollutkaan sammopuuta tuolta allalta asti. Se irtos jo nyt tuosta. No minä sitä illalla ajattelin, että pitää minun panna tuo lenkki tuolta tuon pienemmän nippuun ympäri. Että se ei pääse, missä se näkyy. Tuossa.
tuon pienemmän puun ympäri poni, että se ei lähde yksinään kaatumaan. Olipa hyvä. Vielä pitää kuottaa tuolta sahata, tuolta toiselta puolelta. Tältä puolelta pitää vielä sahata, ennen kuin rupeaa vetämään. Tältä puolelta vielä sahoon. Nyt se loppuu bensiini. Kaikki ne loppuu. Bensiini loppuu, ei kun vaan tankkoon. Olisi tuo pitänyt tarkistaa, että riittääkö. Mutta kyllä se varmaan siinä pysyy se aikko, kun ei tuule. Kesällä jos sinne tankkiin pannoo, se näkyy haehtuvan tuo bensiini poikkeen. Nyt ainakin riittää tähän hommaan. Noin. Ei se ennen kovin paljon kiinni ole, koska se on tuo rakojaruna isonemmaa. Ja sen verran oli tiukalla tuo liina, että se jo vetään. Vähän vielä sahoon. Se oli kuitenkin vielä tuossa pitopuussa kiinni, mutta se oli oksat tuonne päin kallellaan ja se sitten tuo liina oli vielä vähän vetämässä. Kyllä se liina oli löysällään vaan oksat tuonne päin. Yleensä tuon verran, kun pitopuuta on vielä kiinni, niin pitäisi pysyä. Mutta kun se tuo oksat oli toiselle päin kallellaan, niin se painoi sen. Mutta en mä nyt talon peile, mutta katsotaan traktorille miten kävi. En mä nyt talon peile, vaan katsotaan miten traktorille kävi. Se kaatui just sinne, minne minä sitä suunnittelin. Tuolla se valmetti on. Puun takaan. Siellä se valmetti on. Ei tämä ihan kyllä onnistunut muuta niin kuin minä ajattelin. Minä ajattelin, että minä menen tuolta valmetista vetämään sitä. Että tuolla valmetilla veän sen nurin vaan. En kerinä valmetilla vetämään, kun jo meni nuriin. Olipas vahinko. Olisi ollut mukava valmetilla vettetty. Katsotaan tuota lähempää. Kyllä se siellä valmetti on oksin takana, vaan näen tässä sieltä katsottuna, että ei särkynä ikkunoita. Mä en tuosta rukkirungossa vähän ohi. Tuli siinä vähän vaarioita, mutta ei paljon. Kylläpäs lähti yllättäen kaatumaan. Ikkunoita ei särkynyt, vaan tuo särky, tuo minun tuo varoituskolumio. Se on vääntynyt. Mutta oli lähellä. Jos olisi ollut pitempi tuo liina vielä, niin silloin ei olisi ylettänä ollenkaan. Olisi se mulla ollut, mutta kun panin kaksin kerron tuon lopun. Ei tullut muuta vahinko, kun tuo varoituskolumio on vähän ruttu. Tuo on sopi korjattu. Pikku homma tuoma. Tuossahan tuon tuu kolomio. Ei kun tuossa. Tämä voi vähän ruttaa tämä varoituskolomio. Ei muuta ei tapahtuna vahinko. Tuohan sopi oikeastaan, kun se on vaan alumiini.
pitää vielä vetää tuo huoppa pois tuossa vähän kaavemmaksi. Ei pääse aatolla liikennömmään, kun pihamaalla on iso haapa kaatuneena. Tähän asti on mennyt ihan hyvästi, vaan toista puuta kaartansa pitää ottaa huomioon noihin oksiin paino toisella puolella. Olisihan se pitänyt arvata, kun rupeaa se sahas rako isonemman, niin että ne oksat painaa sitä. Ettei tuo pitopuu ennen pitää. Tuo. Tässä nämä kolme haappaa kyllä lähtevät hyvästi. Siinä on jo mulla tuo köysi laitettu. Nämä kyllä lähtevät hyvästi. Siinä mulla on tämä liina jo vetämässä. Nuo ei pysy talon päälle kaatumaan mitenkään. Ne uskaltaa katkaista heti poikki. Mä rupean sitä sahoon. Tuo kaksi pienempää tulee vaikka irto, poikki jo sahaa. Nyt vetää sen rakturilla sen nuriin. Kameralle mä en äsken vaan pahasti, mutta ei tuu kun oksat löi vaan ja kamera kaatui, mutta ei mitenkään huonosti käänny, onneksi.
tämä kanto minun pitää saada vielä siistimmin ja lyhempään kanto. Lyhemmäksi pitää tasata. On niin rapu eessä, että on siisti kanto oltava. Tämä pitää vielä tätkiä pölyykystä näin. Ja sitten tällä 15-2 ne halakoita ja panna pinnu. Pitäähän tämä vielä siivota, kun meni tämä pihamaa ihan roskaseksi. Että tätä voi tämmöisessä heti. Heti pitää siistiä, kun risuja on pihamaa. Siitäpä se rupee siisteytymään, kun minä rupeen keräämään näitä risuja. Siinä ne on nyt risut kerätty, isommat. Vielä pitää nuo lähet haravoja. On siisti pihaa sitten. Kiitokset katselijoille. Palataan seuraavien videoiden merkeissä. Kuvattava on tiedossa. Kiitos.